Likolammen talviuimari. Niin paljon kuin likolammelaisia on paikalla, niin sen jälkeen sitten päätettiin Norvasta, että laitetaan tämmöinen pokaalitehtävä. Mikä nimi on Laurinkoja? Lauri Huomila oli tämän Norvan perustaja, niin siitä tulee tämä Laurinkoja. Oikein. Ja nyt se matkaa siis Likolammelle. Onko ensimmäinen kerta, kun se lähtee Likolammelle? Toivottavasti ei 2 ilman 3. No niin. Otetaanko me lauttaa? Joo. Otetaan. Ensin huuto. Likolammen uimarit! Daadirlandirlandaa! Liian pienet uikkarit! Daadirlandirlandaa! Kerta meidät tunnistaa! Daadirlandirlandaa! Aina hyvää seuraa saa! Daadirlandirlandaa! Kylmä vesi koukuttaa! Daadirlandirlandaa! Hyvä seura haukuttaa! Daadirlandirlandaa! Kyllä meillä kiva on! Daadirlandirlandaa! On tämä joukko verraton! Daadirlandirlandaa! Suomessa tai muualla! Daadirlandirlandaa! On aina kiva kisata! Daadirlandirlandaa! Toiset ei! Daadirlandirlandaa! Likolampi voiton vei! Daadirlandirlandaa! Mä laulan Dirlandaa! Daadirlandirlandaa! Mä laulan Dirlandaa! Daadirlandirlandaa! Dirlandaa! Daadirlandirlandaa! Dirlandaa! Daadirlandirlandaa!